Muutama nyt on multa kysynyt, että miten tämä tallin remontti edistyy. Eli nyt on muutaman videon taustalla kenties näkynyt vähän, että täällä tallilla on jotain tapahtunut ja mä oon sitä tainnut mainitakin. Eli, eli tämä on siis tämä mökin talli nimeltään pannuhuone. Se johtuu siitä, että tuolla ton oven takana on semmoinen lämmityskattila, että hakkeella lämmitetään sitten tota lähellä olevaa taloa talvella. Eli siitä tulee nimi pannuhuone ja tämä on tosiaan tää talli ja tää on nyt aika pahasti sotkuneen, koska täällä on remontti tällä hetkellä kesken. Pitkää videota katsoit et muistaa, että tässä lattialla on ollut semmoiset korokkeet ja se on johtunut siitä, että kun täällä traktori on säilytetty, niin ne on ollut vähän semmoista niinku ekstra turvaa, että tuo lattia vaan ei halkeisi, mutta nyt ajateltiin valjastaa tää talli kokonaan tällaiseen mopujen rassauskäyttöön rakentelutilaksi, eli tätä nyt on remontoitu. Seiniä täällä on vähän maalailtu, näyttää erittäin hyvältä, mutta maali on valitettavasti loppunut kesken. Ja sitten tolle seinälle pitäisi vielä pari Kyprok-levyä laittaa. Eli Kyprok on tämmöistä levyä, millä voi aika hienosti peittää tuota tiivistettä, mikä tuolla tai mitä tonto on eristettä. Eli tämä seinät on vuorittu tuommoisella oranssilla eristemassalla. Se ei ole kovin hyvän näköne Niin tartutus on maalassa tolta puolelta. Ja työpöydän päältä täytyy sitten vaan peittää toi seinä ja löydä maalia päälle. Vähän on remontti vielä kesken ja sitten täytyisi täältä tota, alkaa siivoilemaan. Eli kaikki ylimääräinen romu vaan pois. Ja kenties tämä lattia pitäisi vielä pinnottaa, koska tästä betonilattiasta aina irtoaa vähän semmoista pölyä. Ja se vähän haittaa näissä hommissa. Ja hei, kattokaa mikä täällä muuten on. Täällä on tämmöinen mopo kuin Suzuki Street Magic. Veli on tällä nyt vähän tässä ajellut, mutta ajoi sillä vahingossa eilen ojaan, kun siinä ei jarrut toimi. Eli takajarru ei toimi ollenkaan, ei ilmeisesti etujarrukaan sitten toimittaa, ei sitten toimi, tai ei sitten hiekkatiellä viittynyt sitä painaa. Täytyy tätä mopoa joskus testata, että miten tämä toimii. Eli jarrut tässä on ilmeisesti aika onnettomat, mutta, mutta kai tämä muuten toimii. Joo, kahvaan menee aivan pohjaan, en tiedä meneekö tämä etujarruki. Etujarru saattaa toimia, mutta takajarru on ainakin, se ei tee yhtään mitään. Eli Tällainen mopo. Tästäkin voisi tulla joskus video. Haluaisitko nähdä Street Magicista vähän pätkää? No tottakai. Voisin jossain vaiheessa taas kuvata Street pätkää, eli tästä ei ole moneen vuoteen tullut videoja. Kenties tämänkin voisi joskus projektoida, koska velikään nyt ei aja täällä enää, kun hänellä on kortti, niin tästäkin saisi aika hieno projekti joskus, mutta tehdään kaikki aikanaan, niin ensin täytyisi viimeistellä tallin remontti, ja sit pääsee mopoja rassaamaan tänne taas. Hieno homma, hei, palataan asiaan.